Kiekko ylös! Nyppy oikea ylinypyn eri! 3! Nyppy 2 vasen nopee! Ja oikea ylinypyn koo! 5! Oikea ylinypyn täys! Oikea ylinypyn nopee heittää! 6! Vasen ylinypyn eri! 4! Nyppy 6! Täys miinus, 5, huomio vasen hidas. Nyt oikea eri ylös. Nyppy vasen helppo, nyt oikea täys. Jatku oikea ylinypyn eri sumppu. Ja vasen nopee. 100. Hyvä Jope. Pitkä nyppy 2. Helppo. Pitkä nyppy 100, vasen eri, ylinyppy lopussa. 4. Nyppy 7, huomio miinus nyppy, vasen laita hyppää. 7, huomio oikein nopee. Nopee. Oikein helppo. Nyppy keskeltä 7. Ylinypyn eri, jatkuu vasen ylinypyn nopee, sumppu, oikee koo, 5, vasen eri, pitkä 4, oikee ylinypy helppo, jatkuu oikee ylinypyn eri, vasen eri, 4, nyt oikee laita 5, vasen täys miinus 5, nyppy keskeltä 7, oikee koo. Ja nyppy 5. Oikea ylinypyn helppo. Ja nyppy vasen laita hyppää 5. Oikea hidas. Hidas. 3. Vasen eri jatkuu vasen ylinypyn nopee. Sumppu. Oikea eri. 5. Oikea helppo pitkä nyppy 5. Nyppy 4, oikee täys, nyppy oikee laita sumppu ja vasen koo. Oikee helppo, nyppy vasen nopee. 3, oikee ylinypy nopee. 2, vasen, nyppy vasen laita 4, nyppy oikee koo. Ja vasen ylinypy nopee heittää. 5, vasen ylinypy eri 100. Vasen hidas. 7, pikkunyppy 2, vasen hidas risteys. 4. Hienosti meni. Oikee helppo, pitkä 5. Nyt oikee laita 6. Vasen helppo ylös. Nyppy ja nyppy, oikee helppo ylös, pitkä. Nyppy ja nyppy. Jatkuu vasen ylinypyn eri 5. Nyt oikea ylinypyn täys, nyppy 2, vasen eri. Vasen eri. 4 oikee hidas. Hidas. Pyöreä. 6. Nyppy vasen ylinypy hidas. 5. Vasen. Nyppy oikea laita oikee helppo 5. Oikee eri ja vasen hidas. Vasen ylinypy helppo sisältä heittää 5. Nyppy keskeltä 5. Oikea ylinypyn eri pirun pitkä. Huomio, nyppy 4 oikein nopee. Nopee. Näin. 2. Nyppy vasen nopee sumppu. Oikee nopee pirun pitkä aukee ja kirraa. Vasen hidas paha. Hidas paha. Oikee helppo. 7, hyvä. Oikee ylinypy nopee. Heittää 3.
Pitkä nyppy, vasen täys, miinus, huomio, vasen ylinypy, nopee heittää. Kirraa, paha, pirun pitkä. Oikein nopee, 7. Oikein ylinypyn eri kirraa, nopee. Nyppy, vasen helppo, 7. Oikein ylinypyn nopee heittää, 7. Eri 5. Oikee K, 5, huomio. Oikee vasen nopee, kirraa, paha, pitkä. Oikee ylinypy nopee, heittää, 5. Nyppy 3, vasen K. Hyvä Jope. Hyvin veri. En tiedä minkälainen. Hyvin veri, sä yritit, se oli hyvä. Erittäin hyvä suoritus. Meidän aika oli joku 5.54.